Moro teille kaikille. Nyt tulee jakso. Pelataan Kammun kausaa 6 vai mikä se nyt olikaan. Sanopas moro. Miksi se kuiskaat? Ehe. Tällä hetkellä paskalla, että on pahoillani tähän kaikkiin ja me pelataan semmoista peliä kun... Hei Sinaksu! Niin. Saisitko toi höm olen paskalla? Niin. Mutta mä oon pahoillani kaikuu ja nyt me pelataan semmoista peliä kuin... Tämä hei. Että noin. Mä vastaan. Tukkoreis kestää kauan. Kyllä minä. Miksi tämä iso mies? Ei. Mun pelto on jotenkuten kasvanut. Mitä tehdä vähän? Onks mun lehmille ruokaa? Ei ole. Me tarvitaan soijapapuja. Käydään katsomassa, onko täällä myynnissä soijapapuja. Hyvä minä. Yritän ladata heideitä. En löydä edes galleria, vaikka hän on etusivulla. Mun lehdessä ei ole yhtään soijapapuja. Sano rehua. Onko se myyty jo? Totta kai. Kaikki mitä mä tarviin, niin ne on jo hitto myyty. Vaikka mulla oli kerran 10 lankkua myynnissä, sen jälkeen mä menin ostaa ne. Siinä, kun mä meinasin, mä olin sillä, että tämä on suuri askel minulle. Sen jälkeen, kun mä yritin sitä painaa, sen jälkeen siellä onkin myyty. Siellä just siihen mun eteen. Arvaa menikö hermo? No kai nyt. Just meinasit saada niinku vähän lankkuja, mutta mulla on tää vitsin varasto, kun mulla ei oo vieläkään mistään saatu pulttia. Mä tarvisin... Tau! Mä oon sanonut, ettei saa tulla. Hei, tau! Jeesus, tää on... Mun pitäis paikata toi fucking... Mitä sä haluaisit puhua mun 3 minuutin aikana? Mitä? Muistatko sen vielä se mun... Hei, kerro katsojille siitä, mitä se mun pureskelu-juttu. Häh? Se matojuttu. Eikö se tajua, mistä mä puhuin siinä ennen videon alkua? En. Se niinku, mikä oli koulussakin. Välitunnilla. Niin se ilman mitä sä pureskelit. Niin. No sano sinä. Mä siitä muistan mitään. Et muista. Just äsken puhuttiin. Höm. No. Mulla on tämmönen pureskelu. Tää on tämmönen pureskeluvärynen ja tämmönen. Ja syön kalssia, joka on tämmönen. Okei. Mä en tiedä, mitä sä puhut, mutta aivan sama. Tässä lukee Peak. Ja sen takia mä keksin täällä hyvin nimen, koska tässä lukee Peak. Onko? Mä annan nimen. Mikä Kapri? Tässä jutussa lukee Peak. Aivan minkä mä annoin tälle nimeksi. Niin. Peak. Miksi? Koska sen nimi on Peak. Ok. Pekonia on. Pekoni. Minä pitäisi lukea itse pekoni. Mun piti ostaa pekonia, mutta se oli myyty, sit mä ostin vahingossa kananmunia. Nyt mulla meni turhaa rahaa. Oi, yksi. Hei. Mä haluan se popcornin. Ei kun se on täynnä. Niin joo. Pistetään ladasta jotain myyntiin vaikka. Sano niin. 8. Otetaan se popcorni siitä ja... Muistatko sen laulun? Tammy Bear. Tammy Bear. Mistäköhän mä oon tän saanut? En mä ainakaan tätä ostanut, mutta... Mulla on 1 pultti vaan. Okei. Arvaako, mitä
mä olin sanomassa, että kyllä tähän Heideihin on 1 päivitys tullut. Sähän tiedät, missä täällä on kaivos. Joo. Niin siellä lähellä sulla on vieraita. Sen saa levulla... No, aukeaa. Levulla 33 auki. No viimeksi oli 24. Ei ollut. Niin kato, sitten nämä tyypit voi auttaa sua vaikka jos sulla on puita, mitä pitää kastella, mitä sä oot niinku itse ostanut vaikka omenapuita, niin ne kastelee ne. Tai sitten toiset pelaajat voi kastella niitä. Se on siistiä. Toiset pelaajat ottaa talon irti ja heittää pois. Minä autan, heitän talosi metsään. Haistaa kakka. Ei oo. Sitten ei otakaan sitä taloa, ottaa sen ihmisen ja heittää jotain tuuletusvesitintä. Mä tarkustan ruuvin, mutta mä tarvin sen poltin. Yhdistetään juttuihin. Aleksi. Odota, tämä video menee hetki pausalle. Mitä? No niin, anteeksi pieni katkaisu. Terveisiä sedältäni. Neuvottelin vähän Aleksin kaani. Jos katsojat haluaa kuulla, niin mä sanon tän alun. Alex KV. Olen miettinyt, miltä tuntuisi olla maanviljelijä. Oletko? Päätin jäädä eläkkeelle, jätän farmin Simmulle, jos se kelpaa. Skippaan ne. Matkaan uusi elämä maaseudulla odottaa. Aleksi, skippaan ne. Ei kun mä haluan... No nyt ne just loppu, kun mä ajattelin skipata. Hyvä minä. Mä skippaan ne aina. Eikö sä edes ensimmäistä kertaa kuunnellut niitä? Mä ainakin tykkään tämmöisistä torjutuista. Tärkeä tiedotus ei... Missä täällä on tää aita? Betoni tossa. Kui juma se maksaa. Sä ei sanonut mitään, että haluatko sä uuden varmi? Häh? Sä ei puhunut mitään, se vaan pisti mulle automaattisesti uuden varmi. Paina sieltä, missä on 3 tyyppiä. Osaanko mä pääsin sinne takas peliin? Syödään peakilla karkkia. Lol. 3 tyyppiä, mitä? Niin siellä oikean puolen nurkassa. Tää heittää mut koko ajan pihalle. What? Sulla on vissiin liian vähän tilaa, niin... Tai sitten sulla ei ole nettiä. Mulla on netti. Joo, mutta kun siellä on pikkasen huono yhteys siellä Kodesjärvellä, niin... Ei. Mulla on kerran näkynyt 4G täysillä. Joo, mutta kun se ei johdu, se ei auta, vaikka sulla on kaikki pykälät ja kaikki sillain, niin... Tää heittää mut koko ajan pois. Mä ainakin poistan tän heti. Tehdäänkö heti toinen jakso perään? Mitä? Tehdäänkö toinen jakso perään suoraan? Voispa sitä. Ja vihaan tätä. Voispa sitä, vois. Voidaan tehdä vaikka se 10 asti. Häh? Joo! 10 videoa putkeen, ei siinä mitään. Mitä? Joo, moro! Täällä on niin hyvä peli, että... Tää ei oo hyvä peli, mutta tää on hauska peli. Ok. Mutta nyt mä menen tänne sohvalle ja kaadun. Ja katson kuinka paljon tämä on kestänyt, okei.
tää on nyt kestänyt tunnin, eli me lopetetaan tää pian, mutta ehditään vielä jutella ja pelata ja... Hetkinen, PIP-kamera. What? Täällä lukee PIP, taisitko PIP-kamera? What the hell? Taisitko PIP? PIP. Jaa, joo. Ei enempää. Joo, ei. Joo. Mitäs vistä toi? Joo, nyt mä löysin siistin pelin. Mikä peli? Waterslide XD 3D. Ok. Lopetellaan nyt ja sen jälkeen tehdään seuraavia. Ei, on vielä aikaa. Kuinka paljon? Ootas nyt. No, jonkun verran. Kyllä mä sitten sanon, kun lopetellaan. No itse asiassa joo, lopetellaan nyt. Niin. Se ois. Moikkelis moi. Moi.